Terve, terve, se on Timppa sitä täältä Hero Siegen e-mailista maailmasta hack and slashia suomalaisittain. Elikkä Panikart Studio on vastuussa tästä pelistä. Greenlightista pääsi just läpi, eli Steamissa varmaan piakkoin. Tai en tiedä kauan tuossa kestää, mutta anyway. Tää olisi tarjolla Windowsille, Macille ja Linuxille. Ja tätä voi ostaa tällä hetkellä ainakin Indie Game Standiltä, jos haluaa maksaa jonkun vitosen. Mä sain tän ilmasversiona. Kaveri jakoi tota noin kaikille tupaille ilmaisia pelejä. Voidaan näyttää vähän, että minkälainen tää peli on. Se oli ennen kuin tuli Greenlightiin läpäistyä. Mä pyysin Linux-versiota tästä, mutta en koskaan saanut sitä. Jotenka pelataan Windowsilla. Ja suuri kiitos tosiaan sille kaverille, Panikart Studionin tyypille, että antoi näitä pelejä. Olen todella kiitollinen. Olet mahtava jätkä. Ja tää peli on tällä hetkellä ostettavissa Indie Game Standillä, jos en vielä asiaa kertonut teille. Maksaa jonkun vitosen siellä. Mut siellä ei tosiaan ole Linux-versio tällä hetkellä portattuna vielä. Vaan tota noin, joutuu tyytymään Mackiin tai Windowsia. Mitä mä saan ton auki? Requires key, se sana vissiin. Ne meikäläisellä on varmaan ainakin yksi tai kaksi level upia jo päällä. Katsotaan niitä kohta. Kerkee. Ah, siellä on vielä jotain sällii hengissä. Ne vaan kaikki kyllä Timppa sedällä yhtää teille nuolia. Jokainen saa. Olen tosiaan pelannut tätä vähän aikaisemminkin, mutta teknisiä ongelmia jälleen kerran, niin meni vähän pilalle. Mä tykkään tästä Archerista tosi paljon. Tää on ihan voittamaton jätkä. Kukaan ei vaada sille yhtään mitään, mutta kun joku iso boss ehkä maybe jossain vaiheessa elämää. Tai hitosti dämäkee vaan. Että kuolevat nopeemmin noi tyypit. Oho, väärä suunta. Mä pelailen tätä gamepadillä. Logitechin F315, jos muistan oikein. Erittäin hyvä. Sitä pelataan silleen, että molempia tikkuja vaan käytetään. Mitä hittoa just tapahtui? Miksi mä kuolin? Mitä hittoa tapahtui? What the hell man? Kuolemahan meidät korjasi tossa äsken. En tiedä yhtään mitä tapahtui. En nähnyt ketään missään ja tuli vaan yhtäkkiä. Oho, sen mä näin. Tosti hyvä. Ai jaa, täällä on jotain räjähtäviä makkaroita. Mitä helvettiä? Makkarat räjähtelee täällä pelissä. Ai. Vitsi, noihän kylyttää mut uudestaan. Älkää nyt piittykö, hyvät kaverit. Kuule, jes! Nätisti meni tois. Mä näytän tänne toiselle puolelle. Tossa on avain. Oi. Mitäs se nyt silleen meni? 200 monsters killtui. No joo, oon pelannut pikkasen joskus aikaisemmin. Ehkä maybe. No ei oo paljon. Yhden pomon verran. Enkä edes voittanut sitä. Jaa, nyt alkaa niinku Wave 2 uudestaan. Mitäs mä saan lisää? No niin, tossa on vähän lisää, hyvä. Ai, kun ne tulee lähelle. Ne on kyllä nopeita sälleen, no. Ne on liian nopeita meikäläiselle. Mutta kuten niinku kuvasta näkyy, niin aika pitkälle tää on tätä, että sä juokset karkuun ja aina toitten tulla perässä sitten. Tai toivot oikeastaan, että ne tulee perässä eikä saa sua kiinni. Erittäin helppoa nää normityypit. Bosset on sit vähän toinen juttu. On saanut kuulemma tää peli vähän kritiikkiä siitä, että lähitaistelija tekee liian vähän damagea verrattuna näihin kaukotaistelijoihin. Koska niittenhän pitäisi tehdä siis aika paljon damaa, koska nehän saa muuten turpaansa ihan helvetisti. Ne kuitenkin on siitä vihollisten vieressä koko ajan. Opa! Rahaa. En tiedä oikein mihin tätä rahaa tarvitsee. En paljon. Tuo on täällä jonkunnäköinen kauppa. Ja oltiin väärässä paikkaan. Niin tällainen kauppa. Health potionin avainta. Hetkinen, oliks meillä täällä jossain joku boksi, mikä tarvitsisi avainta vai muistinko mä väärin? Mä täällä. The sooner I'm done here, the better. Okei. Tää ei oo yhtään kiva juttu, hei kuulkaa kaverit. Paljon sieltä niitä oikein tulee? Tää on joku ihme luola. No paljonko teitä nyt siellä on? Come on, hei. Joku loppu. Jes, on niin hyvin. Katsotaan, mä pääsen täältä vielä pois.
Magic Potion, ei mitään tietoa, että mikä potion se on. Mun muistaakseni tota noin, ne on jotenkin randomisti noin potionit toimii. Minnekään mä nyt haluan mennä? Mä halusin nää, ei, apua. Haluankohan mä mennä tonne? No niin, nyt toi on vihreä. Ai. Kauhee. Ja hirvee juttu. Tää on tollanen tossa. Laitaan vähän helaa itellemme. Lisää helaa ja sitten tota, lisää damage. Oi, meni ihan tuurilla läpi. Mahtavaa. Siellä oli avain. Ei, mitä hittoo? Mistä nää nyt yhtäkkiä? Mitä hittoa tapahtuu? No. Perkulee, voi hyvänen aika sentään. Tääs kelloa pistää mun ihan kuus. Ei, mene! No mitä sieltä tuu? Räjähti törkeesti tolleen joku random juttu taas. Ei hyvänen aika. No taas ollaan sitten ekalla tasolla vissiin vai mitä? Onneksi meikäläisellä on edelleen nää hyvät levelijutut mitä mä oon saanut, eli enemmän damage eteen. En mä sit tiedä, skaalautuuko nää kaikki viholliset kuitenkin, vaikka waveit alkaa alusta, että skaalautuuko ne sitten silleen, että ne tekee enemmän damaa ja niillä on enemmän HP:tä ja kaikkea muuta kivaa. Siitä ei ole mitään tietoa. En oo pahemmin tutustunut tähän peliin siis. Ois varmaan pitänyt ensin tutustua ja sit vasta tota noin, aloittaa pelaaminen, mutta kyllähän te muut tiedätte. Mä oon niin laiska jätkä, että mä en jaksa mitään niinku esivalmisteluja koskaan tehdä. Sit vaan mennään ja sit ihmetellään kun homma ei pelitä. Mut hei, tämähän pelittää hyvin. Kuten kuvasta näette, niin mä pistän niille turpaa. Pistän turpaa niille ihan huolella. Jätkät hei, yrittäkää edes vähän. Oi, mä en jumiin! Apua! Aina kun mä rupeen isottelemaan, niin sit käy tolleen. Hitto viekö, se oli ansa selkeästi. Kauhee ansa. Mä menin tänne taas. No jokainen kuoli. Jos kun mä olin tekemässä niille ansaa tässä näin. Tule tänne! No voi vitsi kun sulla kävi tuuri vähän kuule kaveri. No et oo tosissas. Kaksi kertaa kun vedät tosta läpi. No nyt ei onnistu enää. Ui! Näin just. Aivan mahtavaa. Mä en saa tota HP. On niin keskellä. Aa täältä saa. Kaikki hyvin. Seuraava next wave. Tänne vaan hyvät herrat, rouvat ja kaikki muutkin tapaukset. Ja level up, yes. Number 5! Ah, skelluja, hyvät skellu. Tänne vaan. Arku, aivan mahtavaa. Oi, sieltä tuli paljon. Oi, mitä hittoa! Mistä täältä näin hitosti näitä kavereita tuli? Okei, tossa ylhäällä on tommonen. Viedään ne tonne. Hohohohoi, puolet räjähti sieltä. Onko siellä joku superpossa vai mikä noita oikein ammustelee noita ihmeen juttu? Ai se on varmaan toi Feder-rätti. Oi rätti, perkele. Hyvä. Anteeksi, mutta mun kiroilen aina välillä. Olen hyvin pahallani. Ui. Yes. Ja timppaan jälleen kerran voittaja. Mä oon niin onnekas. Onnellinen. No jotain kuitenkin ollaan kauheasti. Damage-resuun voisi laittaa pikkasen, sit voisi laittaa lisää damagea. Ai nelosveiviä vasta tulossa. Mä luulin, että me oltiin jo kutoses. No joo. Oho. Teitä onkin paljon tällä kertaa. Ne oli teitä kyllä äsken täältä paljon. Tällaiset pelit ei oo oikein meikäläisen pelejä. Jotenka mä en oo ihan oikein tyyppi promoomaan tätä peliä, mutta jos tykkäätte tällaisesta pelistä, niin ostakaa ihmeessä, ei maksa kuin vitosen tai vähän päälle. Tuolla noin Indie Game Standillä. Sinne vaan tukemaan suomalaista pelikulttuuria, pelialaa. You evil giant spider! Do not touch me!
Dodi, Dodi. Silleen meni. Sit vaan vei 5 päin näköö. No, sieltähän herrattu. Saapuvatkin jo. Tänne vaan tulkaa tää. Oi, sieltä putos aika kivasti jengi, mutta mä jäin vähän jumiin. Tänne vaan. Oi jes, sieltä lähti lisää. Mutta eiks mulla toista paikkaa tällaista mahtavaa upeita ansaa. Bones! Oi. Ei jäänyt kuin yksi kello. Oi sua, kelluraukka. Onko nyt yksinäinen olo? Onneksi mä telotin sut siitä pois, niin ei tarvinnut miettiä sitä sen pitempään. Wave 6! Mitäs täältä löytyy? Ei, mikäs holi tää? +2 per stamina. Oh, joku pitää kaita, me takkaa jossain. Mitä sä oot, hyvä herra? Ai, kun sattuu! Mitä sä oot teist, kun mä en näe sua? Sinähän se on. Hyvä herra, okei. Okay. Tervetuloa vaan fileen siinä, missä niin ootkin. Ai, kun sattuu! Mitä mä saan nyt lisää energiaa? Mä olin kaupassa, saisi kyllä energiaa, jos kerti tätä. Mä en tosta, kun sain hyvä. Nyt on pallojätkä. En oo koskaan siis voittanut yhtään bossei täällä, että... Apuva! Mutta kun ei näe, että missä jätkä on edes, kun ei just vaan mennä noin lähellä. Ei okei, sä oot ihan kiva tyyppi joo. Sinä, sä oot melkein kuollut. Tiedätkö, kun mä voitan just tuon? Ai! Voi hitto, nyt tarvitsee energy! Panikki iskee. Panikki ei ole koskaan hyvä juttu. Älä hetkes. Panikki tulee vaan sen, että... Miksi? Onks täällä jossain jotain... Jot potion? Saisko he... Full hell! No niin, oliks sulla jotain asiaa, häh? Hyvä herra, missä on? Oi. Tulla vaan tänne, hyvä herra. Tää on vähän matsi, odotan matsi, häh? Who's the boss now, huh? Who's the boss? Sinne putos meidän läskimuoset. And level up! No mitäs, me saadaan nyt tälläni täällä tuplo arrowit. Aivan ne mahtavaa. Voitais laittaa pikkasen attack speedia lisää ja lisää tollasta. Huhhuh, olipas se taistoa kerrakseen ja eiks tuu niinku enää seuraavaa, häh? Mitäs nyt sitten pitäis tehdä? Mä vissiin voitin tän mestan. Voisin vissiin lähteä sitten seuraavaan paikkaan seikkailemaan vai? Eiku täällä on joku portaa. Blazing Boots! Okei, mitäkään niitä käyttää? Eiku nyt se laittokin jo? Aivan mahtava muuten joo! Nyt mä juoksen vaan karkuun niitä tota. Tuosta on vaan karkuun, niin jengi palaa sit siihen. Tänne vaan, hyvät herrat ja naiset ja kaikki muutkin taas. Kimppasedällä on teille asiaa. Tää on ihan voittamaton sääli nyt. Tänne vaan. Wave 8 lähtee. Mitä veikkaatte, kuinka pitkälle kimppasta pääsee? Sieltä. Ei, hitto, mä jäin jumiin äsken. Kaikki kuolla kutsu. Sky and Spider. Haluaa testaa, että onko hän kova vai ei. Joo, tää on aika kova kyllä tää Giant Spider. Jos sieltä tulee joku matatti vielä päälle. Hei mä nyt! Joo niin, olis mulla niin tavan niin. Mä oon salasti kova. Ui, oli joku random hyökkäys sieltä. Ahaa, elikkä kaikki ei olekaan hyviä. Noin boksi. Sieltä saattaa tulla tosi ihan hullu juttu. Otetaan tosta seuraavaa veiviä vaan. Veivii. Vedetään vähän... No mikä hitto sieltä hyökkäsi?
Heittääks joku jotain, hä? Ammuskeleeks joku mua päin jotain? No mistä noin äsken tykkui oikein? Jui. Mene äsken karkuun, hyvä herra. Noniin. Oos mä vaan hyvä vai oos mä vaan hyvä, hä? Mitä ootte mieltä? Noniin, aivan mahtava. Meikäläinen sai level upin jälleen kerran. Tapetaan tää maakotti tästä ja... Ai, siellä oli toinen kaveri vielä. No tapetaan nää maakotit tästä näin, sit mennään katsoa vähän, että mitä kivaa tällä kertaa. No paljonko niitä maakotteja täällä oikein on? No kaikki vaan tänne, niin kyllä timppaselta nuolio riittää. Mitäs mieltä te ootte tästä pelistä, jos olette pelanneet? Kertokaa vähän mielipiteitä, niin olisi kiva tietää. Tää on tos tollanen. Sitten otetaan vähän attack speediä lisää, niin ammuskellaan nopeammin. Ollaan 10 levelillä jo. Aivan mahtavaa. Oi. Pidänkö mä 3 kerralla? No niinpä joo. Aha, aivan mahtavaa. Vitsi, mua on kyllä super jättänyt. Tää voisi olla kyllä aika ikävää niinku lähitaistelijalla mun mielestä. Et miten semmonen niinku pysyy täällä hengissä? Näistä tulee näin helvatusti päälle. Mut niinku maakille ja sitten tälle archerille niin ihan liian helppoa minkin. Täytyy kyllä sanoa. Lukas tosta läpitte. Minäkin. Jees, sieltä lähti. Oh, mikäs toi on? Mikä hitto toi on? Uhuhu. Olikohan toi hyvä vai huono? Mä luulen, että se oli huono. Sovitaan, että se oli huono ja siksi mä en ottanut sitä. Aa, mulla ei oo avainta ollenkaan. Oi. Mitä se? Mä ne ammuskelee jotain joo. Noi tyypit. No skellut tyyppi. Menee kyllä aika hyvin. Aika mahtavasti menee, suoraan sanottuna. Ja jos tosiaan tykkää tällaisesta, niin suosittelen suomalaista. Mä en oikein tiedä, että mitä muuta noin panikartsin tyyppi on tehnyt. Onkohan niitä vaan yksi tyyppi? Niillä on joku zombimättö kanssa tän lisäksi. Mun mielestä puhelimelle. En oo ihan varma. Mut joo, seuratkaa kaveria tota noin tuolla Twitterissä. Twitter-tili on Panikart. Sieltä sitten tulee kaikki tota noin ilmoitukset sun muut tiedotteet tähän peliin liittyen. Ja tosi hyvä tyyppi on kyllä, että kannattaa seurailla. Ai, en mä halunnut tänne! Voi paska, en mä halunnut tänne! Voi paska, mitä hittoa tapahtuu? Menkää pois! No mikä sieltä? Sieltä tulee yhtäkkiä tollasi ihmeen juttuja siis. Tosi törkeetä. Nyt tää alko niinku taas alusta, joo. No timppa sitä kiittää ja kuittaa kyllä retkuittaa tässä vaiheessa, että tervepä terve vaan kaikille. Ja näkyllä jäällä kerran seuraavissa videoissa, sit joskus vuoden päästä. No ei kai nyt sentään, huomenna tulee jo varmasti Minecraftia. Joo, tervepä terve.